Same Eyes Viihde. Tämä on Pintaa syvemmälle. Tässä ohjelmassa keskustelen ihmisen kanssa, jonka elämän tarina on tehnyt minuun vaikutuksen. Tervetuloa mukaan. Nyt sukelletaan Pintaa syvemmälle. Kahvitauon tarjoaa Kapu Roasteri. Pintaa syvemmälle ohjelma on jälleen täällä. Kiva, että just sä oot siellä. Tällä kertaa studioon on saapunut kanssani vuoden 2023 positiivisin kouvolalainen, kultakellon omistava ja legoja rakenteleva viiksekäs biljardihai. Lämpimästi tervetuloa mukaan ohjelmaan Jari Timonen. No kiitos paljon. Tämähän on jännä nähdä sua tolleen luurit päässä. Sama. Jännä nähdä sinua luurit päässä. Viimeksi näin sinut MTV3, kun olit Lego Masters Suomi-ohjelmassa tekemässä J.P. Pirisen kanssa Lego noita taideteoksia. Kyllä, se on aika monet tavoittanut tässä. Paljon se oli muuten keskikatsojamäärä? Varmaan 600 000. Varmaan se huitelee siellä. Vaikea noita on nykyään suoraan katsoa, kun striimipalvelut on niin suosittuja. Että olisi jossain 200 tonnissa niin kuin live-katsojat niillä jaksoilla. Plus sitten kaikkihan niitä kattelee useamman kerran ja myöhemmin. Kuten minäkin. Mitä sulle kuuluu? No vallan mainio. Mitäs tässä pelkkää positiivista. Ja hymyä ja viiksien hoito. Kyllä viiksien hoitoa. Pitää pysyä mintissä. Eikö nuo viikset ole vähän niin kuin mallia Hercule Poirot? No ne voi olla. Silloin ehkä vähän sirommin taivutettu, mutta ihan ei Salvador Daliksikaan voi verrata. Niin. Minkäs ikäinen kaveri sinä olet? No minä olen 37 vielä Kotvasen ja ihan täällä täysin kouvolalainen, umpikouvolalainen. Paljasjalkainen kouvolalainen. No täysin. Nythän meitä on tässä edellisessä jaksossa Joonas Virtanen tituleerasta, että mun kotistudio on nimellä Putka. Niin nythän meitä on tässä Putkassa sit 2 paljasjalkaista kouvolalaista. Muistetaankohan me pitää tuosta meidän hienosta murteesta kiinni? Vai taittuuko se liian helposti kuusaalaiseksi? Ei min mielestä, ei kun. niin, just näin. Meikäläinen oppi sut aikanaan tuntemaan vuonna 2006. Ja meidän yhteisen harrastuksen kautta, sinä harrastat sitten tänäkin päivänä noin 100 kertaa enemmän kuin minä. Laji oli siis, tai on biljardi, ja Kouvolan vanha aseman monttu, eli nykyinen bilissali nimeltä Ranela. Terveisiä muuten Jyri Rane Rautiaiselle tässä kohtaa. Niin siellä opittiin tuntemaan 2006, ja sitten kun me vähän seurailin siellä niin kuin sit meininkiä ja tilanteita, niin hirveän moni kutsui sua nimellä Hobitti. No joo. Kerropa tästä kuuntelijoille ja myöskin mulle. No se on siis minä nyt en ole mikään hirveän pitkä kaveri, ja sitten mulla oli silloin 2003, 2007 niillä välillä, niin mulla oli vähän sellainen pidempi tukka sellainen, ehkä hobittimainen tukka. Niin ehkä se sitten tuli siitä, ja sitten se on aika pitkälle kantanut. Nykyään onneksi on jo päässyt tuosta pois Keskimaalta. Oliko se ihan sellainen fleda, minkä sai tietsiä ponnarille? Tai? Ei ollut sellainen, se oli sellainen ylikasvanut keskijakaus tai sellainen, no en mä tiedä miksi sitten, ylikasvanut ehkä se oli joku miesmalli Kouvola-tukasta, en mä tiedä, en mä osaa sanoa. Ja kuten alussa jo tuossa introspiikissä mainitsinkin, niin viiksekäs, mitäs täällä oikein olikaan, viiksekäs, legoja rakenteleva viiksekäs biljardihai. Nyt me muuten paljastiin just sen, että se ei tullut Stetsonista, vaan se oli käsikirjoitettu alkuspiikki. Niin no sun viikset, nehän on ihan oikeasti, ne on komeat. Kiitos. Ole hyvä. Kiitos. Ja viiksien puolesta sanotaan. Joo, viiksien puolesta. Heillähän on syntymäpäivä. Joo, siis ne on vähän reilu 10 vuotta vanhat nyt, että 2013 niin kesäloma alkoi, niin mä ajattelin, että minä alan kasvattaa viiksiä, ja ihan kamalan näköisethän ne oli, no jonkun mielestä vieläkin, mutta oli pitkän aikaa, ja kai siinä jossain vaiheessa
emännällekin sanoin, että minä kasvatan viikset, niin sitten se sanoi, että se ei jos teet, niin hän lähtee, mutta ei ole lähtenyt. Vielä on mukana. Ne on vielä liian lyhyet. Niin, mutta ei ne oikein tuosta tuppaa kasvaa, kun ne irtoilee sitten, kun vahailee, niin pisimmät karkaa sieltä aina. Mutta sulla on myös parta. Joo, parta tuli sitten tuossa koronan aikaan, kun se... Että Koronaparta. Koronaparka, joo. Se oli vähän pakon sanelema juttu, että kun vahat viikset minttiin ja sitten lähdet johonkin kylille ja laitat sen hengityssuojaimen päälle kaupas ja sen jälkeen otat sen hengityssuojaimen pois, niin viikset osoittaa aina ihan minne sattuu ja kun ne on vahattu, niin niitä ei ihan tosta vaan aina korjailla. Niin. Se oli sitten helpompaa olla joko vahaamatta, no silloin mä näytän ihan kamalalta mursulta ja sitten kun kasvatti parran siihen, niin pystyi olemaan myös vähän pidemmät viikset silleen luontaisesti. Mie en tiedä, haluat se tämän pitää omana tietonas, mutta otan silti puheeksi. Sä oot joskus mulle vuosia sitten sanonut, että sä hait jonnekin firmaan töihin ja työhaastattelussa sulle sanottiin, että mitäs nuo viikset, pystyt sä ajaa ne pois? No joo, itse asiassa mitä mä sanon, että mä paljasta tässä mitään. Joo, tosiaan, niin vähän sellainen vihjaava kysymys tuli, että mitäs suostuisit sä ajaa nuo viikset pois? Ja sitten mä sanoin, että no se on aika osa minua ja se asia siivitettiin, mutta aika nopea sitten sen palsun jälkeen mä laitoin viestiin, että en ole kyllä teille oikea henkilö. Ihan oikein vastattu, koska ei nyt kaulan yläpuoliset karvat, niin ei mun mielestä, kyllä niin kuin CV:n pitäisi ratkaista ja sen henkilökemian. Just näin ja tässä tapauksessa kaikki mikä peittää on positiivista. Päästään tähän positiivisuuteenkin myöhemmin tässä jaksossa vähän tarkemmin pureutumaan, mutta tuosta viiksistä on vielä ihan pakko sen verran sanoa, että sehän on ollut mun sellainen salainen haave jo useamman vuoden. Mutta siehän tiedät sen, että kun alkaa kasvattaa viiksiä, niin jossain kohtaa muutaman viikon jälkeen nehän näyttää ihan äärettömän törkeältä, kun ei ole liian lyhyet eikä ne ole liian pitkät. Ja sitten ne sojottaa vähän mihin sattuu. Kyllä, jokainen hyvä tuollainen lopputulos, niin se vaatii oman kasvuprosessinsa. Että. Mutta vahaa menee. No joo, vahaa menee. Että. Onko sun nytkin vahat siellä? Joo, kyllä sitä joka päivä tulee laitettua, kun ihmisten ilmoille menee. Että kesälomalla sitten vähän vähemmän, että silloin voi olla ihan omana villinä luontona. Eli Dick Johnsonit on tänäkin aamuna laitettu sinne. No joo, siis mullahan on itse asiassa hauska tarina tuohon, että se oli mun sponsori aikanaan, Dick Johnson, silloin kun viikset kasvatti ja biljardia enemmän kilpailin, mutta nykyään niitä löytyy Dick Johnsonin tuotteita, kyllä Mr. Bearin vastahakattu puu löytyy ihan tuolta paikallisen Sokoksen hyllyltäkin. No niin, maksettu mainos. Juurikin näin. Pintaa syvemmälle. Nyt mennään ensimmäiseen aihealueeseen, eli bilis. 2006 tavattiin biliksellä ja äijähän on sinänsä aika meritoitunut tuossa lajissa, mutta ennen kuin mennään noihin palkintokaapin sisältöihin, niin se voisit vähän kertoa sitä, että mitä kautta se aikanaan innostuit tuosta lajista ja oliko joku kaveri, joka sut vei salille tai joku tuttu? Kerros lisää. No joo, meillä oli aika iso kaveriporukka ja kokoonnuttiin silloin paikallisiin kuppiloihin 16-17-vuotiaan. Oltiin Pellitsissä ja Bar Illusionissa ja oikeastaan kaikki kaverit pelas bilistä. Ja itse olin aina siinä sivussa silleen, että en minä viiti, että pelatkaa työ vaan, että minä kattelen. Ja se oli niinku se ensimmäinen niinku kosketus siihen. Olin kyllä nuokkarilla käynyt kokeilemaan, mutta sitten siinä kun jätkien toimintaa katteli ja se bilis näytti aika mukavalta ja ilmeisen hauskaakin kaikilla pöydän ympärillä ja näin, niin sitten mä aloin vähän salaa harjoittelemaan, että mä otin sellaisen strategian tuohon, että mä opettelin biljardia, pelasin tietokoneella. Virtual Pool 2 taisi olla silloin se peli ja siinä vähän niin kuin, että miten pallo käyttäytyy, jos lyö sivukierrettä ja ylipäätänsä näin. Ja sitten mä latasin Kasa Plusasta Alex Lelyn, olisiko ollut 2001 vuoden EM-finaali ja sitten katsoin siitä tekniikkaa, että
miten siihen niinku oikeaan asentoon pitää mennä ja miten sen kepin saa kulkemaan halutulla tavalla. Ja sitten vähän niin kuin kuivaharjoittelin salaa ja sitten jätkien kanssa joskus, no voin mäkin pelata ja pikkuhiljaa, niin siitä se sitten lähti. Mä oon sunkaan veivannut aika useat ysipallot tuolla Assanmontussa eli Granelassa ja kerran siellä jopa sanoit mulle siellä, että lähdetkö ottaa munkaan muutamat ysit tohon, että saat sen verran tasotusta, että mä en liikuta mun tukijalkaa ollenkaan. Muistatko tällaisen pelitavan sulta? No ei muista, mutta kyllähän niin. Joskus on epätoivossa haluttu vastusta ja saada lavalle niin tarjottu kaikkea, mutta noihan on kaikki tällaisia hyviä haasteita, missä sit oppii. Joo. Oppii. Minä pitää muistaa vielä sen, että me hävisin sen pelin. Toki oli ehkä muutama mallasjuomakin siinä illan aikaan nautittu, yllätys sinänsä, mutta siellä pidit toisen jalan koko aika siinä samalla paikalla ja sit veivasit mitä ihmeellisimmissä asennoissa sit ysipalloa siinä. Ja kyllä ne pallot vaan pusseihin meni. Sä oot yhden Suomen arvostetuimman turnauksen Kaisa-biljardin kultakellovoittaja. Joo, se tapahtui silloin aika nopsaa, kun olin pelaamisen aloittanut. Eli mä aloittelin silloin joskus oikeastaan 17-vuotiaan, niin mä olin 21 taisin olla, kun voitin kultakellot. Et se tuli silleen vähän nopsaa ja vahingossa, että ennen sitä ei ollut montaa niin kuin Kaisa-biljardikisaa edes taustalla. Et oli paikallisia ranking-kilpailuja ja Junnu SM ja tällaisia oli käynyt pelaamassa. Mut se oli sellainen niin kuin yllätys itselle ja aika monelle muulle varmasti. 21-vuotiaana? Joo. About, joo. Joo. Oliko sulla niin kutsuttua ilolientä siinä pohjalla, koska ne vähäiset kerrat, mitä me aikanaan kävin viikkokisoissa ja joskus kävin jopa Kaisa-biliksen Junnu SM:ssäkin Mikkelissä, niin kyllä se täytyy nyt myöntää, että kun se 2-3 tuoppia on alla, niin se kun löydät sen rentouden siihen, niin olihan se ikään kuin helpompaa kuin selvinpäin. No joo, varmaan jos on kisajännitystä, että kyllä mä niinku, ne kisat ainakin pelasin ihan silleen, että ehkä lauantai-iltana sitten muutaman otti, mutta mä en oikein perustanut siihen, että jos haluaa pärjätä, niin voihan se nyt seuraksi aina muutaman ottaa, mutta että komsi komsaa, joo. Joo, sit sulla on tosta Kaisasta on MM-hopea. Joo, se oli 2013 sitten, eli Kaisa-biljardi on suomalainen tällainen perinteinen laji, mikä on niin kuin ennen kuin pool-biljardi ja snooker on rantautunut Suomeen, niin Suomessa on pelattu Kaisa-biljardia, mikä tuolta itärajan takaa on muodostunut aikanaan näistä eri pyramidipelimuodoista. Ja siitä siellä on MM on sitten sellainen, että se on joka 3. vuosi on järjestetty. Nyt on ollut taukoa, kun siinä olisi koronavuodelle sattunut edelliset. Ja siellä oli sitten, olisiko ollut 10 ulkomaalaista pelaajaa ja 128 kaavio järjestettiin Kotkan tuolla konserttitalolla. Sulla on 10 SM-mitali. Onko nämä kaikki puulista? No ei, tyhmä kysymys. Eihän nämä voi kaikki olla puulista. Varmaan on tuolta Kaisastakin. Joo, ei siis Kaisastahan on valtaosa. Puulista mulla ei ole tasan kuin Junnu SM bronssi. Eli mun peliura niin sanotusti niin lähti silloin 17-vuotiaana ja sitten puoli vuotta kun olin pelannut, ostin ekan kepin ja sitten puoli vuotta siitä niin voitin bronssia puulin Junnu SM:ssä 9-pallo kisoissa ja sitten pelailin pääsääntöisesti puulia seuraavat, eli 9-pallo, 8-pallo, straight pooli, niin pelasin seuraavat 3-4 vuotta. Kävin siinä välissä totta kai Kaisan Junnu SM:ssä, mitkä sitten voitinkin 2004. Aika nopsaa ne ja sitten muutama Kaisa-kisa, kun Kouvola on siitä ollut siihen aikaan etenkin tuttu, että kaikki pelas Kaisaa. Et puulipelaajia meitä ei ollut kuin ihan niin kuin muutama kaveri ja sitten kävin noissa divarikisoissa, 9-pallo tai siis puuli-divarikisoissa kävin pelaamassa ja siellä sen verran, että just säilyy siinä ykkösdivarissa, että pyörii rankingissa siinä 10-20 paikkeilla. Kävin siis tyyliin 3-4 kisaa 8
pelaamassa. Ja sitten olisi tullut 1 vuodelle sellainen muutos, että pitää maksaa niin kuin kaikkien kisojen osallistumismaksu kerralla, että saa niin kuin sarjalisenssin. Niin tuolle opiskelijalle, jolla on aikeis käydä 3 kisaa pelaamassa, niin se oli vähän too much. Ja sitten loikkasin tuonne Kaisa-biljardin puolelle ja siinä tuli heti menestystä sitten. Niin se kultakellon muodossa, niin se oli sitten jotenkin helppo jatkumo. Ja kun treenikavereita löytyi Kouvolasta tosissaan paljon, niin ne kaikki muut SM-mitalit on sitten tuosta Kaisa-biljardista. Ja valtaosa niistä on näitä muun muassa Kähkösen Jannen kanssa saatuja paria joukkueessa mitaleja. Eli Pala Kähkönen. Terveisiä vaan Jannelle, mun lapsuuden ystävälle. Pala Kähkönen. Se on varmaan sinutkin salille vienyt ensimmäisiä kertoja. Että. No kyllä, Pala oli silloin, se oli yksi nuokkari, missä me aikanaan opeteltiin pelaamaan Kaisaa sellaisella minipöydällä. Ja sitten joku sanoi, että hei, tuossa Pohjola-talon alakerrassahan on pilissali, että käydäänkö siellä, että siellä pitäisi olla myös niitä Kaisa-pöytiä. Ja sitten mentiin sinne ja kyllähän se oli sitten rakkautta ensisilmäyksellä. Se oli jotain 96, 97 varmaan. 98 saattoi olla, kun me alettiin siinä Jyrin salilla käymään. Ja kyllä siinä aika äkkiä alkoi jyvät erottua akanoista, että Kähkösen Jannehan osoittautui melkein heti kättelyyn kaikista lahjakkaimmiksi meistä ja Jannella oli aina eniten aikaa reenata ja halu reenata eniten ja loppuhan onkin sitten Jannenkin kohdalta, eli Palan kohdalta melkeinpä historiaa, että on aika menestynyt hänkin. No kyllä, ja onhan Jannel vielä vähän enemmän, kun se on muutaman vuoden enemmän ehti ennen ja jälkeen tätä hetkeä niin pelata kilpaa. Se on kyllä Kouvola kovimpia jätkiä keppikädessä. Sanoit äsken, että 2004 Kaisan Junnu SM-voitto. Joo, eli silloin alle 21 Junnu SM-voitto. Se on sellainen kilpailu, mikä on Kouvolasta löytyy hyvin iso määrä voittajia. Että Pala on voittanut pari kertaa ja Harjulla Vepa ja Pohjola Petri ja ketähän meitä kaikki jo. Että se on, koska Laka Juuso viimeisin, joka on voittanut. Tosi hän vaikuttaa nyt enemmän tuolla Hesoissa. 2000 vuonna olin Mikkelissä Junnu SM. Hei, nyt pitää. Voittikohan Lakka vai Pöyhösen Aki? Onko ne kumpikaan edes kai ne molemmat voi? Nämä on nyt jotain tuoreempia nimiä, koska ei sano mulle mitään. Sinun pitää mennä takas pöytien ääreen. Takas salille. 2000 Mikkelissä Kaisan Junnu SM. Tämä on ainakin rallikuski tämän niminen, mutta onko sellainen kuin Hännisen Juho? Joo, kyllä. Juho pudotti minut silloin ja minä päädyin sijalle 6. Mutta nyt me koitin äsken just ton sun monologin aikana miettiä sitä, että voittiko Vepa, terveisiä Vepa Harjulalle, voittiko Vepa 2000 sen Junnu SM? Nyt vuodet saattaa vähän mennä 1 tai 2 vuotta sinne tänne, mutta se oli vuosituhannen vaihteen tienoilla, kun Vepa voitti sen. Joo, se menee 2004 voitin Mia, 2003 Kilmanin Markus oli pronssilla ja Pala voitti 2 sitä aiempaa, eli 2221. Niin olisiko siinä sitten ollut Vepan vuoro ja sitten Pohjolan Pete ennen sitä. En tiedä, miten nämä on mennyt. Niin siis Pala voitti 01 ja 02. Mun mielestä se oli niin, koska 2003 mä olin ekaa kertaa osallistuus ja silloin mä en ollut hirveän kauaa vielä. En ollut montaa Kaisa-peliä edes pelannut. Ja oli kyllä ihan rehellisesti viimeinen niissä kisoissa. Se oli myös ensimmäinen kisa, kun oli doping-tarkastus tai doping-testaus biljardissa. Mun ensimmäinen Kaisaköli oli Pohjolan Peteltä ostettu keppi, millä Pete voitti Junnu SM-kultaa. 300 markkaa. Ja me muistan aikanaan porukoilla niin piti ulkoverannan ikkunat hioa ne karmit ja maalata, niin sitten minä sain 300 markkaa käteen ja kävin Peteltä ostaa kepin. Ja sitten se perkale se unohtui sinne niihin kaappeihin ja sitten se hävisi vuosien mittaan, että jollain on hyvä keppi. Olisi nimittäin aika siistiä, kun se olisi tuossa seinällä nyt se keppi. Se olisi siistimpää, kun se olisi sulla kädessä ja sä olisit salilla. niin olisi. Näitä pilis-alalajejahan on aika paljon, eli on Kaisa, pool, snookeri ja sitten on muun muassa pyramidi. Mikä on sun mielestä kaikkein paras laji kehittymiseen? Minä olen itse kuullut, että snookeri, kun opit pelaamaan, niin osaat pelata kaikkea. No joo, siis on snookeri on ehdottomasti, kun siinä on isompi pöytä ja pienemmät pallot, niin tekniikkaa vaatii hyvin paljon enemmän. Että kaikissa on niinku paljon omanlaisia juttuja
omanlaisia juttuja ja aika erityylistä se pelaaminen, vaikka samaa peliä niin sanotusti pelataan. Sitten on tietty kara, missä ei ole pusseja ollenkaan, että siinä hallitaan vaan sitä omaa lyöntipalloa. Onko karas ne keilat? Ei, se on sitten taas yleensä noilla pyrispöydillä tai kaisapöydillä pelattava keilapeli, Joo. mikä on se. Mutta siis karassa on, molemmilla pelaajilla on oma lyöntipallo ja siinä on niin kuin valkoon, keltaa ja punaa. Ja pitää lyödä osuma ja sitten 3 vallia ja osuma toiseen palloon. Edustat se mitään seuraa tällä hetkellä? Joo, siis Kouvolan biljardiklubi. Nyt meillä on uudet mahtavat tilat tuossa Kouvolan prankkarilla. Niin. Koska ne aukesi sinne? No kesäkuussa siirryttiin tuosta keskustasta terveystalon alakerrasta, päästiin kellarista katutasoa ja nyt saatiin vähän enemmän pöytiä sinne. Että. Monta pöytää on? Meillä on siellä nyt yksi puulipöytä, sitten on 2 snookkeria ja 4 kaisaa on niin kuin pystyssä. Pitääkö maksaa jäsenmaksu tai liittyy jäseneksi, että pääsee testaamaan? No siis kokeilemaan voi tulla, että onko meillä nyt niinku 1 vai 2 kertaa ja sitten jos haluaa jatkaa, niin siellä niin jäsenmaksu, vuosimaksuja. Paljon? About? No muutaman satasen. Sanotaan näin, että ei missään Suomessa pääse varmaan niin halvalla pelaa pilistä kuin Kouvolassa. Okei. Eli kaikki sankoin joukoon vaan Kouvolaa pelaa pilistä. Kyllä, Kouvolassa on nyt tosi hyvä tilanne, että Kyminkerho on hyvin elävöitynyt siinä Tallinmontussa Kuusankoskella ja sitten Ranelassa on ollut ihan hyvin kisoissa pelaamassa pool-biljardia ja klubeja löytyy sitten Kausalasta ja löytyy Inksasta ja alueella on kyllä hyvin paljon niin kuin biljardiharrastaneisuutta. Sellaista selkeää pilissalia, minne junnujen olisi helppo lähteä, niin sellaista ei ehkä valitettavasti niinkään ole, niin kuin on ollut silloin, kun sinä olet esimerkiksi aloittanut Pohjola-talolla. Että siinä on sellainen pikkuinen aukko niin kuin tuossa biljardipolussa, mutta kyllä nuokkareilta voi tulla sitten, jos niin kuin laji kiinnostaa, niin opetusta ja muuta saamaan niin kuin klubeille ja vaikka Ranella. Minä muistan silloin Ysärin puolenvälin jälkeen, kun mentiin ensimmäistä kertaa poikain kanssa sinne Red Balliin, eli sinne Pohjola-talon alakerran pilissaliin, niin eihän me oikein ammattikieltä osattu silloin vielä, niin minä en muista nyt ihan tarkkaan, että kuka olisi ollut tiskin takana. Oliko itse Jyri vai oliko Sutisen Paavo? Mutta mentiin se tiskille ja sitten meiltä kysyttiin, että mitäs teille? No me otettaisiin nuo biljardipallot ja missä teidän mailat on? Se on. Etsi virhe tuosta lauseesta. Kuulemma mailalla sitä ei pelata, että lapa puuttuu. Lapa puuttuu. Keppihän se on, mutta kyllähän pala itse asiassa on yksi näistä tyypeistä, mikä aika tiiviisti mailasta puhuu kyllä. Että. Puhuuko? Puhuu. Tosin en tiedä, kuinka paljon siinä on vitsiä. Mutta. Vielä vuosikymmenten jälkeen puhuu mailasta. Hyvä maila. Joo, se on ja vitsi. Rakkaan lapsella on monta nimeä. Näin se on. Ja sitten hän meiltä kysyttiin, että joo, saatte kyllä biljardipallot, mutta mitäs laji lähdette pelaamaan? Joo. No niin, sitten tällä helppo kysymys, että mikä on Suomen paras pilissali? Suomen paras biljardisali ja niin kuin vielä vuonna 2023. Mikähän se olisi? En osaa tuohon sanoa. Nyt on tosi vähän tullut käyty. Totta kai meidän klubi. Niin, nyt pitäähän nyt oman seuran. Se on totta kai niin kuin paras. En tosiaan osaa sanoa. Nyt ei ole, niin kuin, mä en ole vissiin 5 vuoteen käynyt ulkopaikkakunnilla pelaamassa niin kuin biljardia kilpaa, mutta että ainakin Lappeenrannassa tuntuu hyvä meininki olevan, kun sieltä on laajakkaita junnuja tullut. Ja onhan noita isoja hienoja saleja Suomi täynnä. Kyllä. Se on kyllä hieno laji, täytyy sanoa. Ja niin kuin, aika laajat on harrastajapiirit kyllä. No se on joo, ja sitten kun ajattelee vaikka Kaisa-biljardia, mitä on käynyt, niin siellä on toimitusjohtaja ja taksikuski ja lasten tarhan setää ja kaikki muuta, ja kaikki on täysin samanarvoisia pilispöydän ääressä ja sen ympärillä, niin se on se sellainen yhteisöllisyys, ja se on niin tasa-arvoinen laji kuin voi joku olla, että se on siinä hienoa. Ja se on jäänyt mulle aina mieleen, että se on sellainen herrasmieslaji, että aina kätellään ennen kuin ruvetaan pelaamaan ja toivotetaan pelionnea. Ja. Just näin, ja kaikki on kavereet keskenään siellä, eikä se, että jos jollain on vaikka vähän enemmän kyhnyä, niin et sä sillä parempia välineitä saa kuin toinen. Että
tai mitään niin kuin tollaista hyötyä. Mm. Ja sitten myöskin tuuri näyttelee aika iso osaa tässä matsissa, kun tässä lajissa itse minä aina yritin opetella niitä kaiken maailman kierteitä ja päällevetoja ja näin poispäin, mutta eihän siitä ikinä tullut yhtään mitään. Sitten jos joku piliksessä on muuten aina sellainen tapa, että jos joku lyö hyvän lyönnin, niin saatetaan napsuttaa vähän sormia tai sitten kevyet aplodit. Hyvä Jari, hienosti meni. Mutta eihän sitten koskaanhan sitä ei kerrota, että se oli vahinko se päälleveto. No en mä tiedä, eihän mitään vahinkoa. Taitopelihän se. No, taitopeli. Totta kai tuurilla on oma osuutensa yksittäisissä hetkissä, mutta pitkässä juoksussa niin taidolla pärjätään. Näin se on. Ja nyt me lähdetään tässä välissä hörppäämään ihan pikaset kahvit ja sen jälkeen hypätään makrovalokuvauksen maailmaan. Me tullaan ihan kohta takaisin. Pysyppäs siellä. Kaipaatko aitoa makuelämystä arjen pieniin nautintoihin? Tutustu Kapu Roasterin laadukkaisiin ja eettisiin artesaanikahveihin. Paahdamme huolella valitut papumme suurella intohimolla ja rakkaudella. Laatua nautinnollisiin kahvihetkiin. Kapu Roasteri. Kahvitauolta tultu takaisin ja nyt on itse asiassa Kapu Roasterin kapulempi. Ihan uusi kahvi käytiin tuossa maistelemassa. Tää on New England Roast. Lempeä kahvi, jossa yhdistyy viileä järvi-ilmasto, korkea kasvuympäristö, hedelmällinen maaperä, mehiläisavusteinen pölytys sekä naisviljelijöiden suuri intohimo ja rakkaus. Paahtoaste 1+. Mitäs Jari tykkäsit, kapulempi? Tosi hyvä. Tällaisen niin kuin kahvimaitopoikana niin ilman maitoa menee ihan täydellisesti. Tosi hyvä tuote. Me vedettiin jopa viinerit äsken tämän kahvin kanssa. Kyllä. Meillä oli nimittäin mitalikahvit nyt. Tavallaan. Lego Masters Suomi, mihin mennään vielä myöhemmin tässä jaksossa, niin siellä hienosti kakkossia. Eli ihan ei niitä kultaisia kahveja nyt päästy tuossa juomaan, mutta hopeakahvit juotiin. Ja sitten vielä jakson lopussa käsitellään toi sun ja J.P. Pirisen yhteinen meriitti. Vuoden positiivisin kouvolalainen, niin ne oli mitalikahvit myös sinne suuntaan. Mutta oikein oli suumakunen. Hyvä sumppi, kapulempi. Käykääpäs Kapu Roasterilta hakemassa itsellenne sellaiset tai sellaista. Vesihörppy ja nyt jatketaan. Aiheena makrovalokuvaus. Kauas sinä olet sit, Jari, harrastanut? No joo, siis oikeastaan niin kauan kuin mä oon valokuvaustakin harrastanut, että tollaisen 5 vuotta suurin piirtein. Että silloin kun ensimmäisen kameran osti järkkärin, niin pienenä poikana paljon noita ötököitä harrastellut tai perhosia lähinnä keräillyt, niin siitä sitten innostus tuohon tuollaiseen pieneen maailmaan. Totta kai mä oon niinku kaikkea muutakin, tykkää luontoa ja muuta kuvata, mutta noita ötököitä kun on kesäaikaa tuossa ihan oven takana, niin ei tarvi lähteä niin sanotusti merta edemmäs kalaa, että löytyy jänniä kohteita. Ja niitä aika harva kuitenkin kuvaa. Niin, kotipihalle kun menee, niin ei tarvi sen pidemmälle mennä. Joo, mulla on oikeastaan kaikki tollaiset niinku harrastukset, niin perhe edellä kuitenkin, niin toi on sellainen, että sä voit harrastaa sitä vaikka vartin kotipihassa, jos siltä tuntuu, että ei tarvi uhrata niinku koko iltapäivää tai koko päivää siihen. Se ei ole niinku tämä podcastaaminen tai näiden ääniohjelmien teko, että tunnin kun äänität, niin sen jälkeen tunnin leikkaat ja editoit ja sitten tunti menee somehässäköihin ja tunti menee tohon ja toinen tunti menee tohon. Siis voisin itse kuvitella, että kun nyt lähdet vaikka tähän studion ulkopuolelle ottamaan leppäkertusta kuvan ja siihen kuvan ottamiseen menee vaikka 5 minuuttia, niin paljon siihen muuhun hässäkkään sitten menee ennen kuin se on sun IG-tilillä. No joo, kyllähän nyt niinku parhaassa tapauksessa on niinku postauksia saanut aikaa, jos on joku häthätä ollut, niin vaikka niinku puolesta tunnissa, mutta eipä sillä näkökulmalla tehdä, että siis hyvin useasti, jos haluan vaan niin kuin ottaa kuvia ja editoida, niin se editti vie sellaisen ehkä vartin verran siitä, vaikka pinottuja kuvia teenkin, mutta ne tulee aika pitkälti tuolta koneellisesti sitten se niin sanottu pinoaminen siinä. Sulla on toi IG-tili
joka mulla nyt ei jostain syystä ole tässä muistiinpanoissa ylhäällä, mutta eikö se ollut nimeltään Just Another Random Image alaviivoilla? Kyllä, sellainen se on. Sulla on yli 10 400 IG-seuraajaa. No joo, ei se nyt paljon ole tietysti, mutta kyllä sillä jotain tavoittavuutta on silläkin. Onhan se enemmän kuin mun 9000. No joo, siis eikä niillä seuraajilla ole merkitystä. Jos tekisi keloja ja haluaisi, niin kyllähän niitä tulisi sitten paljon enemmänkin varmasti. Mutta Ootko saanut sun seuraajat pelkästään hashtageilla vai ootko käyttänyt euroakaan markkinointiin? En ole käyttänyt mitään rahaa. Et kyllähän se on, no tällä hetkellä siellä algoritmissa rullaan oikein lat niin vahvasti, että niitä jos jaksaisi ja pitäisikin tehdä, jos haluaisi sitä kasvattaa, niin siellä niitä tulisi, mutta se kannattaa siinä aina muistaa, että se on sosiaalinen media, että jos sä oot itse aktiivinen ja käyt tykkäilemään ja kommentoimassa muiden kuvia, niin sitten ihmiset tulee myös sinun profiiliin kurkkimaan, että odottamalla ja pelkillä postauksilla siellä ei sinällään kasva, ellei tee viraaleja hittejä tonne Kelapuolelle. Jännä juttu, että katsoit juuri minua syvälle silmiin tämän lausahduksen aikana. Mä kuulin, että sä haluaisit seuraajia, sä haluaisit tunnettuutta niin sanotusti. Joo, mulla on ollut aina vähän se vika, että mä olen liian passiivinen somessa ja mä en oikein osaa sitä käyttää, mutta ehkä mä lähden tästä Jari Timosen oppikouluun. No joo, siis teoriassa mä varmaan osaan sulle kertoa, mutta en mä itsekään niin aktiivinen ole siinä kuin voisin, että se on itselleen niitä kuvia talteen ja muille näytiksi, koska omasta mielestä ne on hienoja, niin mä haluan, että muutkin niitä näkee. Ne on mun mielestä kans hienoja ja en tiedä miksi, mutta jostain syystä mulle on jäänyt sellaiset valokuvat mieleen, kun sä oot onnistunut nappaamaan tällaisista niin kuin rakkauden osoituksista. Elikkä kyllä. Eli parittelevat ötökät kiinnostaa. Kiva. Joo. Meillä on jokaisella omat intressit. Joo, siis en muista, oliko ne heinäsirkat vai leppäkerput, mutta miehän repesi silloin kerran nauruun, kun sä pistit ne postaukset, muistaakseni Faseen. Ja me katsoin ne kaikki läpi ja sitten kun scrollasin siinä tarpeeksi pitkälle ja tuli tää parittelukuva, niin kyllä me nauroin ihan ääneen. Joo, kyllä. No, se on osa luontoa, niin ei mulla niistä kuvauslupaa kyllä ole. En mä niillä rahaakaan tee, että kai se on ihan ok. Ei ole kukaan vielä salakatselusta syyllistänyt. Ei ole. Joo, ei ole rikosilmoituksia nostettu. Onko sun someyhteistöitä ton sun IG-tilin, tai ton, mikä tää oli tää sun Just Another Random Image, mikä siinä voisi olla hyvä lyhenne, makrovalokuvaustili. Onko sun sen kanssa mitään, tai sillä tilillä mitään someyhteistyötä? No ei ole, en ole silleen yrittänytkään haalia tai kaupallistaa mitään. Et kyllä mä sanoisin, että jos jossain vaiheessa ottaisin projektiksi kasvattaa sen vaikka 100 000 seuraajaan, niin sitten ehkä saatettaisiin jo puhua niistä, että jotkut haluaisi jotain sisältöä, linssivalmistajat ja muut. Et tällä hetkellä ollaan tehty vähän niin kuin taksvärkkinä sitten paikalliselle maahantuonnille noihin käyttämääni linsseihin noita sisältöjä ja koulutuksia. Sulla oli 2023 syyskuussa Kouvolassa kauppakeskus Veturissa näyttely. Joo. Oliko se ihan ensimmäinen ikinä? No tavallaan joo, että mulla on ollut tuolla Bar Cafe Columbian seinällä on ollut muutamia ötökkäprinttejä aiemmin ja tää oli tosiaan nyt yhdessä mun siskoni kanssa, kun on saanut juurrutettua mun harrastusta lähipiiriin, niin se on hänen kanssa yhteistyössä ja nyt seuraavana sitten on tuo Maretaariumi, minne menee kuvat ihmisten näytille. Ja siinä nyt on lähinnä sellainen juttu, että kun mun mielestä tollainen lähiluonto ja muut ja ötökkäkammot, että kauhean moni ihminen niinku pelkää niitä tai sanoo pelkäävänsä tai vieroksuu niinku ötököitä, niin musta se on hieno näyttää ihmisille niinku isoskoossa, että kuinka mielenkiintoisia ne on. Ja okei, osa saattaa olla niissä kuvissa hyvin pelottavia, mutta sellaisia ne on. Ei niitä paljaalla silmällä näe, niin jotenkinhan ne on tuotava ihmisten silmille. Ja nyt tuli tästä pelottavuudesta mieleen, että mekin tiedän henkilöt, jotka kammoksuu hämähäkkejä, ja muistan sun yhden valokuvan, missä hämähäkki ikään kuin morjestaa tälle yhdellä jalalla. Kyllä. Katsoo suoraan kameraa ja morjestaa.
niin onhan se nyt aika ystävällinen hämähäkki. No joo, ja ne hyppyhämähäkit, mitä mä tykkään itse kuvata, niin nehän on sellaisia nappisilmiä, että ne on kuin pehmoleluja. Lutusia. Just näin. Kuinka tasokkaan laitteella tuollaista harrastusta pitää tehdä, ja varmaan rahaakin on mennyt niihin? No siis kyllähän nyt aina harrastevälineisiin raha menee, mutta lähtökohtaisesti toi makrokuvaus, niin siihen riittää ihan mikä vaan järkkäri ja salamavalo, ja mikä tärkein siinä on, niin, ja totta kai makroobjektiivi, mutta se, että sulla on niinku hyvin suodatettu, eli hyvä diffuuseri valolla, salamavalolla, niin se on niinku se juttu, että ne detailit saa irti, eli valon lähde pitää olla laaja. Nyt tulee paljon sellaista, mistä me en ymmärrä mitään. No niin, tämähän onkin sitten helppo alkaa purkaa. Joo, eli siis... Lähde silleen liikenteeseen, että purat sen kuuntelijoille, mutta kun mulle pitää aina kaikki vääntää rautalangasta, niin älä väännä mulle, vaan kerro kuuntelijoille. Joo, eli sä tarvit siihen järjestelmäkameran, sä tarvit siihen makroobjektiivin, tai sä voit käyttää normaalia objektiivia esim. Väärinpäin käännettynä tai loittorenkaiden avulla, kunhan sä saat sen, niin kun, sen kohteen mahdollisimman suureksi siihen kamerakennolle siirrettyä sen objektiivin läpi. Eli siihen on keinoin monta. Eli jos sulla on järkkäriä joku tällainen peruskittiobjektiivi, niin ihan loittorenkaat, mitkä maksaa muutaman kympin, niin niillä sä saat sitä tarkennuskohtaa lähemmäksi niin, että saat käytännössä makrokuvia otettua. Eli se lisää objektiivin suurennussuhdetta sitten. No niin. Ja sitten salamavalo, koska silloin kun kuvataan tuollaista, itse kuvaan näitä 2:1 tai 5:1 suurennuksia, eli tarkoittaa sitä, että ne on luonnossa 7 milliä tai 17 milliä. Se kohde, mikä päättyy siihen kamerakennolle, niin siihen vaatii tosi paljon valoa, niin tarvii sitten salamavaloa. Ja muutenkin luonnonvalo, kirkas aurinko, mikä siihen ehkä riittäisi, niin se on aika pieni piste, mikä tuo aurinko tuolla korkealla on, niin tulee vahvat varjot. Toi päiväkuvaus versus yökuvaus, ootko paljon harrastanut öisin No, moni kuvaa öisin makrokuvia sen takia, että ötökät saattaa olla unilla ja rauhallisempia, mutta kyllä niitä on myös vaikeampi löytää sitten. Mä kuvaan oikeastaan silloin, kun mulla on aikaa ja inspiraatio. Ja kyllähän ne ötökät on vikkeliä, mutta kärsivällisyys ja sitten niiden kanssa, kun hengailee tuolla luonnossa, niin oppii, että miten ne liikkuu. Sitten niitä saa myös rauhoitettua, kun osaa käyttäytyä niiden mukaan. Oot varmaan nähnyt leffan Kultikutistin kakarat. No joskus junnuna, joo. Joo, sama. Etit se niitä samalla viisiin, kun siinä leffassa se isä etsii lapsia sieltä ruohikon seasta. Etit se samalla viisiin niitä tököitä vai pystytkö pongaamaan niitä seisoviltes? Joo, siis kyllähän niitä hyvin paljon se riippuu ihan, että mitä lajia lähtee etsiä. Kun sen verran, kun on kuitenkin jo kuvannut, niin tuntee, missä ne lajit on ja miten ne käyttäytyy. Että jos vaikka perhosen toukkii etsii, niin kyllähän se, että on syötyjä oksia, niin sitten tutkii sen puun tai pensaan läpi siinä. Että se on niinku ihan selkeä, mutta jokaisen lajilla yleensä se, että pysähtyy hetkeksi ja katsoo, niin silmäkulmassa näkyy joku pieni liike, niin sitten katsoo, että mikä se on. Et siihen on, niin kuin joka lajille on omat tollaset tyypit. Ja sitä mä sanon aina kaikille, että kun ihmiset miettii, että miten niitä oikeasti löytyy, niin kyllähän nyt kesäaikaan, niin jokaisessa ötökässä tai jokaisessa tollaisessa neliön alassa, niin siellä on niin kuin tosi paljon niitä kohteita. Että jos ajatellaan, että kuinka monta lajia mä oon vaikka kotipihasta niin kuvannut, niin niitä on varmasti kymmeniä, jos ei satoja. Tunnistatko sen ötökän paljaalla silmällä vai katsot se vasta siitä kameran linssistä tai siitä kuvaruudusta, että ai toi olikin toi? No siis kyllähän ne nyt niinku suunnilleen niinku paljaalla silmällä katsoo. Ja nykyään kun noita lajeja on kuvannut niin paljon, kun mullakin on niitä olisiko 600 kuvaa jo julkaistu tuolla, niin kyllähän niin sitten vähän katsoo, että no lajia on kuvannut niin paljon, että jätetään väliin. Tai sitten miettii sitä kompoa, että miten ton saisi jossain niinku uudessa valossa näytettyä maailmalle.
Ennen kuin tämä Kotkan Maretarium-homma tästä nyt unohtuu sen tarkemmin käydä läpi, niin se on siis tulossa nyt syksyllä 2023. Joo, eli lokakuun ajan on siellä Maretariumin käytävillä, että kun ostat lipun ja käyt ihmettelemässä kaloja, niin voit ihmetellä myös lähiluontoa, mitä kesä meille suomalaisille tarjoaa. No niin, ei muuta kuin Kotkan Maretariumiin, sikäli mikäli tämä jakso ehtii lokakuussa pihalle. Mutta jos tämä tulee vasta myöhemmin. Voi katsoa somessakin. Niin, voitte mennä sinne someen. Oliko se nyt sitten just another random image? Joo, se on siis, mä oon miettinyt monta kertaa, että pitää joksikin muuksi toi nimi vaihtaa. Se on silloin, kun tili on pitänyt luoda, niin sit mä ajattelin vaan, että mihin toi Jari-sana taipuisi, niin siinä on vähän niin kuin jokaiselle kirjaimelle oma sanansa. Nyt vasta muuten tajusin. Joo, ei sitä, eikä silloin siis sitä ei ole todellakaan mitenkään suunniteltu, mutta toi oli se lähtökohta silloin, mutta silloin myöskään niin kuin en ajatellut, että se tili on ötökkäkuvia, vaan se oli silloin, että mä laitan sinne kaikki, mitä mä alan opettelemaan valokuvausta ja teen mikä kiehtoo ja kiinnostaa, niin nyt se on vaan ollut viimeiset 550 kuvaa pelkkää ötökkää ja en mä sinne oikein enää kehtaa muuta laittaakaan. Mä olin just tuossa karhukojulla kuvaamassa, siellä oli merikotkaa ja ahmaa ja karhua ja tällaista, mutta ei mulla oikein mitään paikkaa mihin mä julkaisen, että pitää ehkä tehdä joku sitten uusi tili Instagramiin, minne laittaa muut luontokuvat. Onko sulla jo viiksistä kuva siellä somessa? Ei oo. Siinä on hyvä idea, profiilikuvaksi. Niin, vahaset viikset. Vahaset viikset. Mutta huomaa, että olet markkinointialalla töissä kyllä, että toi J-A-R-I. Oliko se niinku hyvä ja luova ja tuollainen fressi ajatus? Oikein kiva. Mutta huomasit, kun sun piti sekin kääntää mulla rautalangasta, en minä niinku itse hokannut sitä. No joo, ei siitä ole kyllä varmaan kovin moni. Ehkä vaan ihmetellyt, että eihän tot kukaan muista. Että olisiko helpompi joku Jari Timonen fotografi tai joku muu, mutta makroartisti Jari. Makroartisti Jari. Käytänhän me itsekin IG:ssä alaviivaa. Ja sekin on mun mielestä nimihirviö, mutta emme silti lähde muuttamaan sitä. Ikimuistoisin valokuva. No sitä ei toivottavasti ole vielä otettu. Että hyvä vastaus. Eiköhän ne kuitenkin, jos ajattelee ja katsoo vaikka sitä mun omaa tiliä, niin se että niin kun mä voisin poistaa sieltä kaikki kuvat, mihin mä en ole tyytyväisiä, mutta kun se on itteen varten, että mä pystyn katsoa, että miten mun kehitys on kuvaajana mennyt ja mitä niinku tyylimuutoksia on tullut niinku minäkin vuonna, niin se on toivottavasti ne hyvät kuvat on vielä ottamatta. Paljon on sellaisia, mistä mä aina positiivisesti yllätyin ja paljon on sellaisia, mihin on kyllästynyt, mutta makromaailman hankalin tai vaikein kuvattava. Kuka lähtee ensimmäisen karkuun? No kyllähän ne kaikki yrittää joskus karkuun, mutta en mä osaa sanoa. Olisi kiva lähteä tonne ulkomaille kuvaamaan noita tollaisia vähän ehkä jopa vaarallisempia ötököitä. Joskus vielä ei ole ollut sen aikaa, että ottaisi lennot Etelä-Amerikkaan tai Singaporeen ja lähtisi kuvaamaan värikkäitä ja myrkyllisiä ötöjä. Maailma on ihan siis täynnä tutkittavaa. Onko sulla mitään koko rajaa ötökälle tai elukalle, että jos se menee jonkun tietyn koon yli, niin sieltä enää kuvaa sitä? No joo, siis lähtökohtaisesti niin mä oon siis niinku ensimmäiset innostukset saanut, kun mä oon kerännyt pieneen perhosiin ja ne on niinku aina kiinnostanut. Mutta nyt jos käy katsoo, että kuinka monta perhoskuvaa mä oon ottanut ja julkaissut, niin niitä on tosi vähän. Et kyllä mä niinku pyrin ottaa aina niinku mahdollisimman isoja suurennuksia tai pienistä ötököistä. Et yleensä se on, kun makro mitataan sillä, että 1:1 tarkoittaa sitä, että se on luonnossa samankokoinen kuin se on kameran kennolla. 2:1 on, että se on niinku puolta lähempänä. Eli silloin, kun mulla on täyskennonen kamera, niin 35 milliä on kennokoko, niin 2:1 on 17 milliä. Niin silloin se kuva-ala on luonnossa 17 milliä. Ja sitten jos mennään tuonne 5-kertaiseen suurennukseen, niin sitten se on niin kuin 7 milliä siinä kamerakennolla, mikä on niin kuin luonnossa samankokoinen. Niin kyllä mä pyrin niin kuin mahdollisimman tollaisia, mitä ihmiset ei niin kuin näe. Perhosia nyt saa otettua millä kameralla vaan ja
totta kai perhosiikin on ihan hauska silloin tällöin kuvata, mutta ne ei ihan mene tuohon mun makromääritykseen sitten. No mulla nyt ei onnistu valokuvien ottaminen edes omalla älypuhelimella, niin mä en ole ikinä itse asiassa tuohon järkkärikamera-hommaa lähtenyt mukaan. Mä en ole koskaan omistanut järjestelmäkameraa. Joskus on kaverin järkkärillä ottanut muutamia kuvia, mutta jo se ohjeistuksen määrä, minkä me sain liittyen siihen järkkärikuvaamiseen, niin mä päätin, että kyllä toi matkapuhelin on se mun kamera. Mutta ei niitä tarvitse kun kerran oppii, niin sitten ne oppii aina. Hyvin tiivistetty. Pintaa syvemmälle. Lego Masters Suomi. No niin, se oli sellainen projekti se. Se oli sellainen projekti se. Yhdessä kouvolalaisen taikurikoomikko J.P. Pirisen kanssa olitte Lego Masters Suomi-ohjelmassa ja erittäin hienosti sijoituitte toiselle sijalle. Onnittelut siitä. Kiitos. En olisi ikinä uskonut, että katson kyseistä ohjelmasarjaa. Ensimmäistä kautta en ole katsonut vieläkään, mutta kakkoskauden seurasin ekasta jaksosta vikajaksoa asti. Ja mistä te saitte idean hakea tuohon ohjelmaan? No joo, siis Legothan on maailman suurin lelubrändi ja itselläkin niinku pienenä poikana se lempilelu niin sanotusti ollut sadepäivinä, tai sisäleikeistä lempijuttuja. JP:n kanssa joskus kuvattiinkohan me senkaan jotain tällaisia videojuttuja siinä sen toimistolla ja silloin niin oli puhe siitä, kun silloin hirveät määrät hän keräilee siis Lego-settejä ja sarjoja, silloin hyllyt notkuu siellä studiolla niin sanotusti vääränään noita Legoja, niin sitten oli puhe tuosta ekasta tuotantokaudesta ja sitten silloin niin läpällä vähän heitettiin, että vitsi se olisi kyllä hauska niinku kokeilla ja päästä niinku rakentaa tolleen, kun on paljon palikoita. Sitten me käytiin siinä jossain lounaalla ja oliko JP oli vissiin nähnyt jossain, että siihen on muuten haku auki, niin sitten me haetaan sinne, että ei mitään sitten menetetä. Ja sitten päätettiin sinne hakea, lähetettiin video ja pari koekuvausta ja sitten alkoi tuotannot ja nyt se on maalis ja oli siisti kokemus. Testattiinko siellä koekuvauksissa lähinnä sitä, että osaako nämä oikeasti tehdä mitään Legoa? Joo. Vai miten ihmiset käyttäytyy kamera eessä? No siis sekä että, ja mä luulen, että aika tolleen mitään kulisseista nyt liikaa paljastamatta, niin kyllä mä luulen, että molemmilla on ollut merkitystä, että siellä oli kyllä taitavia rakentajia, jotka ei ehkä sitten niin suupaltteja ole. Kun sitten taas niinku meidän motto oli se, että puhumalla ollaan selvitty. Kuvattiinko tämä pääkaupunkiseudulla? Joo, se kuvattiin siellä Vantaan lentokenttästudio, onko se Aviapolis vai mikä se oli? Milloin nämä kuvaukset oli? Eikö se nyt 23 vuonna tullut pihalle, siis joo, alkuvuodesta kevääseen vai kesää? Joo, eli se kuvattiin siis tammikuun 7-14 helmikuuta siinä välisenä aikana. Minä vuonna? 23. Eli se oli aika tuore sinänsä. Joo, pari vuotta. Edellinen tuotantokausi, niin ne joutui sitä slottiin venaa vähän kauemmin, mutta meillä oli aika helppo odotus, koska se oli niin kuin kaikista ahdistavin aika oli se, että kaikki on jo kuvattu ja sitten ei ole julkistettu kilpailijoita ja kaikki ihmettelee, että missä mä oon ollut 1,5 kuukautta, miksi en ole ollut töissä ja miksi en ole ollut piliksellä, niin sitten se, mulla oli sellainen koulutusjuttu. Siis ketkäs kaikki siitä ties? No lähipiiri. No niin, siis kaikki, ei siitä tiennyt, kun niinku, emäntä ja vanhemmat, ketkä lastenhoitoapua sitten pystyy antaa. Ja lapsille mä kerroin sitten viikko ennen finaalia, kun ne pääsi katsomaan sitten sitä finaalia, niin se oli heille yllätys. Työnantajalle sanoit, että on vähän selkäkipeä, olet 1,5 kuukautta saikulla. Totta kai työnantaja. Mä vaihoin firmaa tuossa just silleen, että oli koekuvaukset alkamassa, kun oli haastattelut, niin mä kysyin silloin jo, että onko se ok, että on sen aikaa sitten pois, jos näin käy, että siinä on pieni mahdollisuus. On pieni mahdollisuus, että pääsen temppareihin. Kyllä mä heille jouduin sanoa, että mihin formaattiin ollaan menossa. Ja jos ajatellaan, että mä oon P2P-kaupassa, niin kyllähän tuollainen hyvän mielen ohjelma, niin
hyvän mielen ohjelma niin kuin tukee vaan sitten henkilöbrändiä, että ei sitä niin kuin pahalla voi. Tempparit olisi voinut olla vähän ehkä, mikä olisi sitten jakanut. Ainakin se olisi kotona jakanut vähän mielipiteitä. Tuo oli pitkäkestoinen tuotanto, siis 1,5 kuukautta. Viikonloput kotona. Joo, siis 5 viikkoa. Se oli maanantaista perjantaihin. Jokaista jaksoa kuvattiin se 2-4 päivää ja pisimmät päivät oli tosiaan silleen, että aamulla meikkiin joskus 9-10 paikkeilla ja sitten 10 illalla pois studiolta. Hotelliin maate. Niin, hotelliin maate tai sitten autoa ja kotia kohti, että kyllä siellä joku perjantai taisi mennä silleen, että se oli aika myöhään kello joku Kouvolaan pääsi. Mutta silleen hyvä, että kun naama on kuitenkin hirveän nätti, ettei se tarvitse meikata, mutta joillain kun joutui meikkiin tulee vielä vähän aikaisemmin, niin saattoi olla 2 tuntia pidempi se aika vielä, mitä siellä piti olla. Eikö ohjelman niin kutsuttu nettokesto, ammattilaiset puhuu aina nettokestosta, se oli jotain 43 minuuttia per jakso. Sitten mainokset päälle, niin oliko se tunnin ohjelma vai pidempi? Muista. En mä niitä ole katsonut. Eikö siis yritän vaan niinku suhteuttaa sitä, että jos 2-4 päivää kuvataan yhtä jaksoa, ja sitten kun se tulee pihalle, niin sen nettokesto on 3 varttia. Joo, Juman kautta siinä on leikattu paljon. On joo, ja sitten materiaali on käsittämätön määrä. Jos sä ajattelet, että siinä on niinku 10 tunnin niinku rakennusaika, siihen kuvataan kaikki introt ja tehtävänannot ja ne otetaan moneen kertaan, että saa kamerat eestä ja takaa ja ylhäältä ja alhaalta. Ja sitten siellä on niitä haastattelukoppipätkiä siellä sun täällä ja niitä kuvataan 8 parille alkuun. Ja sitten sulla on 8 pöydästä pöytäkamerat ja yleiskamerat ja kuvausryhmä ja kaikki sketsit, mitä sinne väliin tehdään, niin kyllä siinä aikaa vaan vierähtää. Joo. Loppuuko se aika aina kesken jokaisessa tehtävässä tai taideteoksessa, mitä aloitte tekemään? No siis onhan se aika tosi vähän. Siis se on niinku todella vähän, jos ajatellaan, että joku tekee Lego-teoksia niinku näyttelyihin esimerkiksi, niin ei niitä 10 tunnissa tehdä. Mutta tuossa ohjelmassa oli vaan se pakko ja ne piti sitten tehdä vähän sen mukaisesti. Mutta oli siellä joku tehtävä sellainen, missä niin kuin kaikilla oli jo valmiina niin hyvissä ajoin, että en mä tiedä saanko mä tällaista kertoa. Mutta se duplotehtävä, mikä siinä oli, niin se oli aika nopsaa kasassa. Että. Kyllä se saat kertoa. Ei salassapitovelvollisuudet on jo ohittaja. Nyt ihan pien sivuhuomautus, niin ollaan tosiaan kotistudio-ympäristössä ja naapuri alkoi just leikkaa ruohikkoa, että ei se mitään, nurmikkohan pitää siistinä. Kuulemma. Tosin mä oon jättänyt vähän laiminlyömättä, kun tulee enemmän ötököitä, kun siellä on kaikkia niittykasveja ja muita. Palataan tähän Palataan makrokuvaukseen, sen jälkeen mennään uudelleen pilikseen. Miehän leikkasin ihan vaan sinua ajatellen eilen ton nurmikon. Mikä oli kaikkein vaikein tehtävä tuossa Lego Mastersissa? No niin, siis se oli sellaista leikkiä ja hauskanpitoa kaikki, mutta ihan siis niinku rehellisesti se Star Wars, kun mä en siitä niinku ymmärrä ja mua ei tuollainen skifi ole koskaan niinku kiehtonut yhtään, niin siihen oli vähän vaikea asennoitua ehkä. Sitten siinä sattui vielä näitä tällaisia muutamia juttuja, että jouduttiin vähän ehkä aloittaa tehtävää alusta niin kuin meidän osalta ja muuta tuollaista hankaluutta, niin se oli vähän turhauttavaa. Mutta eikö se JP:lle ollut tutumpaa? Oli joo, JP varmaan sanoi, että se oli lempiaihe. Sanoppa nyt sen hahmon nimi, mikä siihen studioon tuli, koska me tuossa kotoon sitten vekslattiin tuossa yhteen päivään, että mikä sen hahmon nimi oli, ja minä vielä tänä päivänäkään nyt muista sitä. Ai niin se lumimies, se oli Chewbacca. Niin, eli Chewbacca. Chewbacca, joo. Just se. Joo. Niin olikin. Ja nyt kotiakin terveisiin, niin nyt minä sen muistan. Pidättäisiin vielä niiden muiden joukkuelaisten kanssa yhteyksiä? Ollaan joo, siis meillä on omat WhatsApp-ryhmät sille porukalle ja sitten on sen ekan tuotantokaudenkin kanssa, että siellä on niin kuin kyllä tällaista Lego-aiheista keskustelua ja muuta ihan jatkuvasti ja nytkin kun on näitä Lego-messuja, niin ne tekee yhteisteoksia tai jakaa niitä näyttelypöytiin ja muuta, niin siellä kyllä puheensorinaa riittää. Ette ole vielä JP:n kanssa lähtenyt osallistumaan tällaisiin Lego-näyttelyihin. Eikö Starissahan oli se
näyteikkunan takaa se yksi teidän teos. Niin, se on tällä hetkellä Piipoon myymälässä näytillä se meidän hattu siitä Lego Masters-kaudesta. Joo, mutta että ette ole lähes mihinkään niin näyttelijäasettajaksi, että aletaan tekemään Lego-taideteoksia. Toki sehän veisi aikaakin ja hemmetin paljon, ja vapaa-aika on rajallista. Joo, ei noita tuollaisia näyttelyteoksia, niihin menisi niin paljon aikaa ja aika paljon myös rahaa, että eihän Legot niinku halpoja ole, ja sitten kun niitä pitää osa kerrallaan tilata tuolta ympäri maailman, niin siinä kestää jo suunnittelutyöstä siihen itse rakentamiseen tosi pitkä aika. Niin ei ole niinku itellä ja niinku ehkä tästäkin selviää, kun noita harrastuksia on niinku tosi paljon, niin moni muu harrastus menee eelle ja kuitenkin on perhettä ja muuta, niin jossain pitää säästellä. Tuli Legojen määrästä mieleen, niin eikö siellä studiolla ollut ihan miljoonia palikoita? Joo, no 3 miljoonaa Lego-palikkaa on se niinku lähtökohta, mikä siellä on. Että kyllähän sitä paljon on. Kotona ei ole ihan niin paljon. Mutta ei varmaan kuvauksissakaan loppunut kesken. No ei yksittäiset palat loppunut. Et siellä on siis tosi paljon, siellä ei ole niinku ihan jokaista palaa ja näin, mitä niinku voidaan kuvitella ja jokaista väriä, että niitä aina piti vähän suunnitella sit sen mukaan. Mutta ne palat, mitä siellä on, niin niitä oli sitten kyllä, kun jotain palaa saattoi tarvii 200-300, niin niitä pystyi sitten hakemaan sieltä backstageilta silleen, että mä tarvin näitä 300. Ja sitten ne tuli. Et sen suhteen ei tainnut kyllä missään vaiheessa loppuun niinku palikat. Onko Jaska Saariluoma just niin hauska heppu, kun se antaa itsestään kuvan TV:ssä? No itse asiassa Jaskasta kyllä pitää sanoa sen verran, että mulla ei ehkä ollut mitään sellaista niinku mielipidettä siitä niinku aiemmin, muuta kuin että se on sellainen mukava lepposa setämies. Ja nyt tulee se totuus. Joo, siis aivan sairaan nopea ajatus ja tosi hyvä keskustelee vähän niin kuin kaikista asioista. Et se, mitä se kävi siellä päkkärillä meidän kanssa niin kuin rupattelee tai muuta, niin tosi, no se kai se ammattitaito on, että se osaa niin kuin joka aiheesta jutella ja en mä tiedä, onko se kaikki vitsit hauskoja, mutta niitä tulee paljon. Ja Jaskahan on siis, en tiedä onko hän niinku ammatiltaan vai sivuammatiltaan stand-up-koomikko, mutta kuitenkin esiintyjä ja onhan sen, niinku, pakkohan siinä on nopeasti leikata sen ajatuksen ja idean on pakko kummuta nopeasti, koska se stand-up-komiikkakin perustuu aika pitkälti improvisaatioon ja vuorovaikutukseen yleisön kanssa. Kyllä juurikin näin, että on se ihan ammattilainen. Oletko sä käynyt Legolandiassa? En ole käynyt. Meillä itse asiassa meni niin hyvin toi Aura ja Oskari, jotka voitti sen Lego Mastersin, niin ne päätti sitten, että ne avekkimatkat siihen Legolandi-reissuun niin jakaa kaikkien kesken, jotka sinne haluaa, tuosta kilpailijaporukasta, ja sitten muut jakaa kulut keskenään, jos käy niin, ettei se pudu riitä, niin siellä oli minä ja Pori taisi puuttua, mutta kaikki muut oli siellä just tuollaisella yhteisreissulla. Mä menen sitten muksujen kanssa joskus myöhemmin. Toivottavasti ne ei kuuntele tätä, niin pidän lupauksena. Älä kerro niille, että sä kävit tällaisessa audio-ohjelmassa. Sitten mennään tähän meidän viimeiseen aiheeseen. Onnittelut nyt sitten vielä tästäkin, että sinut ja J.P. Pirinen valittiin vuoden positiivisimmaksi kouvolalaiseksi vuonna 2023. Kiitos. On se hauska sulka hattuun sekin. Oliko se finaalis noin 5 ehdokasta? Olisiko ollut 5 meidän lisäksi tai 5 ehdokasta. Sinällään vähän epäreilu, että me voitettiin, kun kaikki muut tekee Kouvolan eteen joka vuosi hyviä asioita. Ja me ollaan vaan tällainen tähdenlento yhdellä kampanjalla televisiossa. Mutta tosi siisti juttu. Kiikkustuolissa voi sitten muistella ja onhan sillä kiva lesoillakin. Se oli yleisöäänestys. Joo. Joo, ei ollut mikään kabinettipäätös. Joo, ei sentään. Sitten se olisi ihan toinen asia. Että nyt kun ihmiset on tykännyt, niin kiva kuulla. Mitkä se oli ihan rehellisesti ne fiilikset, kun te kuulitte, että tuotte ehdolla? Yllättänyt? No en mä itse ehkä yllättynyt siitä, koska porilaiset valittiin just vissiin viikkoa ennen Porin positiivisimmin. Mutta en mä ehkä yllättynyt sitä, että niin kuin me oltiin siinä ehdolla, mutta
kyllä se voitto sitten kuitenkin, että niin itse annoin äänen jollekin muulle. No pitää se nyt sitten itsekin paljastaa. Yleensähän kun käydään äänestämässä, niin ei ole pakko kertoa. Niin vaalisalaisuus. Vaalisalaisuus. Mutta nyt minä kerron kyllä tässä nyt, että minä äänestin sinua ja JP:tä. Joo, mä äänestin toista tahoa. Okei. Mitäs, joks tontti on otettu palkintona vastaan? No ei ole tonttia näkynyt. Mä oon vähän pettynyt, että Jaskahan lupasi, että tontti tulisi. Ja ei Kuka Jaska? Saariluoma siellä televisiossa, kun me tehtiin Kouvola markkinointikampanja siinä toisessa. Oliko se toinen jakso, niin lupas siinä, että kyllä Kouvolasta niin rantatontti tulee, mutta ei ole nyt, ei ole kuulunut. Onko se sitten Lappala vai Käyski vai Kymijoki? Se on tästä läheltä jostain kuitenkin. Niin, en tiedä. Kyllä mä voisin ottaa Karjärveltä, meillä on siellä jo on niin kuin vanhemmilla mökki, niin siitä oman siivojasta läheltä. Kuka sitä muuten järjesti tämän vuoden positiivisin? Joku Nuorkauppakamari ja sitten olisiko siinä ollut PK-lehti mukana. Palkinnon luovutti toi Jenni Aikio ja... Niin Anni Toikka oli kukkalinjalta siellä. Joo. Mitäs terveisiä haluaisit lähettää kaikille äänestäjille? Elikkä muun muassa minulle. Niin, no hei, iso kiitos. Että eihän sanotaan näin, että en mä tiedä, tuleeko tuollaista vaihtoehtoa koskaan, että itse olisi edes ehdolla niin kuin tuommoisessa kunnianosoituksessa. Toisaalta itse asiassa, jos ollaan tarkkoin, niin mä oon 6. kenttäpelaajan jäsen ja sehän voitti pari vuotta. Sitten olisi tämä nyt niin kuin toinen. Periaatteessa kyllä. No joo, mutta tolleen niin kuin omalla nimellä ja jaettuna, niin se on ihan hyvä juttu. Ja hauskaa, että ihmiset niin kuin on tykännyt meidän matkasta ja tosi positiivista kauttaaltaan. Ei ole niin kuin kukaan sanonut mitään negatiivista koko tuosta hankkeesta ja ei niin kuin mikään kaduta. Tosi hyvät muistot ihan kaikkinensa koko projektista. Hienoa kuulla. Nyt aletaan pikkuhiljaa olemaan tämän jakson loppumetreillä ja mulla on tää tällainen nallipyssy-keskustelu. Mä oon nyt yrittänyt vähän, joskus kutsuin tätä nimellä nallipyssy-haastattelu, mutta tää ei ole mikään haastattelu, mutta mulla on nämä nallipyssy-kysymykset täällä. Eli mä annan sulle täältä yhteensä 5 sanaa ja Jari Timonen vastaat näihin sitten niin lyhyesti kuin pystyt, mielellään yhtä sanaa käyttäen tai mahdollisimman lyhyttä virkettä. Jari Timonen, Lego Masters Suomi sijan 2 ja vuoden positiivisin kouvolalainen 23. Oletko valmis? Joo. Makrovalokuvaus. Harrastus. Biljardi. Ykkösharrastus. Lego. Ihan kivaa. Positiivisuus. Osaluonnetta. Viikset. Rakkaus. Jari Timonen, kiitos, että sulla oli aikaa mun ohjelmalle. Kivet. Yes. Ei muuta kuin kaikkea hyvää jatkoa ja muista pysyä positiivisena myös tulevaisuudessa. Yes, just näin. Noniin. Hyvä. Ja kiitos kaikille kuuntelijoille. Ei muuta kuin seuraavaa jaksoa. Yes. Noniin, moikka. Same Eyes Viihde.